Hei Bumba, missä olet? Tule äkkiä tänne, minulla tilaisuus illalla. No, missä olet Bumba? Anteeksi herra. Valmistele minut illan tilaisuuteen, haluan näyttää nuorelta. Kyllä herra. Kun et heti tullut, ehdin katumaan, että päästin sinut irti liekasta. Anteeksi herra. Mutta nyt haluan näyttää taas nuorelta. Kyllä herra. Käytin näitä maaleja Valkoisen talon remontissa ja hoksasin, että ne sopivat sinulle täydellisesti. No, mitä otat? Hihi. En jaksa odottaa, että näytän taas nuorelta. Vähän kullanväriä tuonne ja tuon. Väri sopii täydellisesti tukkaasi, herra, ihan kuin kulan kimallus. Olet kuin nuori mies taas, oikea anodis, itsekin tässä kohta innostun, herra. Lisää vielä valkoista silmien ympärille. Valmista. Näytä minulle, näytä. Näytä peili. Täydellistä. Nyt vain häikäisemään ihmiset. Hihi, kyllä he ovat ihmeissään, kun näkevät minut.